Moi! Mitä sä täällä teet? Moi! Kuvan täällä TV2 Summeri-juttu. Tai siis Notskia. Hyvä. On vähän, mitenkä sitä sanois, haasteellisempi este edessä. Minkälaista kampetta pitää Daniel olla tän sisällä, jos ollaan? No se riippuu ihan tahasta, että jos ei ajatellut tippua, niin voi olla ihan perusvaatteet, mutta varmuutta kannattaa olla uimavaatteet päällä. Elikkä nämä. Ainakin Jennin tapauksessa, mutta nekin vois olla kaverille se normivaatteet.